Terse! Tänään teen videon, jossa palaan takaisin lapsuuden maisemiin ja nuoruuden myllerryksiin. Käytiin äitienpäiväreissulla Kyttöllä äitin luona ja sieltä sitten löysin kaikenlaista kivaa ja ajattelin, että kokoan itselleni tällaisen muistojen arkun. Tällä tavalla. Se nyt lukee väärinpäin, kun tää on tuo Photobooth-kamera, niin tässä lukee, että Disney-kansio by Suvi, entinen sukunimi. Pocahontas ja Kultu Kimalos ja sitten tuolla on tommonen jätkä. Ja tänne minä oon kerännyt sitten koko pienen pari vuotta niin kaiken mahdollisen. Tällaisen, mitä nyt Disneyhyn voi liittyä? Eli siis täällä on lehtileikkeitä, sitten täällä on tyyli jostain niin enimmäkseen akuankasta. Isovelihan sitä taas vähän murista, koska leikkasin kaikki parhaat akuankat aina. Sieltä löytyy vielä juttuja. Tää on ihan lehtijuttuja. Enimmäkseen tietysti pientä merenneitossa. Ihana. Jee. Mulla on nää kaikki. John Smith, kasvanut vähän punaista tukkaan. Siis tähän aikaan ei ollut internettiä, tai oli varmaan, mutta ei meikäläisen maailmassa. Niin kaiken tiedon löysin lehdistä ja Disneyn piirrosfilmien menestystarina jatkuu. Tarzan ja Herkules seuraavat sankarit. Joo, täällä on ihan ensimmäisenä, niin täällä on Suvin pahamainaiset päiväkirjat. Siellä on. Onko Suvi pistänyt? Äärettömän huonolla käsialalla kirjoitettu. Tää on se ensimmäinen. Tää on toinen. Oho. Get your hands off my diary. OK. Specialy yo. Sensuroitu nimi, eli tämä henkilö, joka tämän päiväkirjan varasti vähän niinku ehkä myöhäistä kirjoittaa tähän sitten se. Tässä on sitten tää viimeisin, jossa sitten alkaa olla jo sen verran teiniä, kun Linnanmäen ranneke käsiala on ollut jo tollasta. Ei sillä sitten muuta ollut sellaista. Ja päiväkirjat, niistä voisin tehdä joskus ihan postauksen. Voisin laittaa tollasia lyhkäisiä katkelmia. Nyt ettei tuli liian pitkä postaus, niin mennään tosi pikakelauksella. Lapsuuden ajan piirustuksia, ihan näitä ensimmäisiä. Tässä ylempänä on, se lukee Raitamulliainen jahtaa luiruölliä. Älä tule Huttunen! Siinä on Raitamulliainen on tuo ja tuo on. Luiruölli on tossa. Ihan näköiset. Ja tässä on sitten joku... Ensimmäinen maailmanlippoli. En oo koskaan ollut fani hirveesti, mutta onhan näitä aika söpöjä. Nää on siis nämä aineet, mitä on enää jäljellä, koska näillä on se tunne on. Tässä on sitten hyvin vanha pupu, joka oli joku ihan siis vauva-ajasta. Olisiko ollut isoveljellä jo? Ui! Noitan alle. Täällä oli noita poimia ja mulla oli sellainen noitavaihe joskus 80-vuotiaana. Tykkäsin tehdä noita juttuja. Sitten tykkäsin musta tehdä itse leluja itselleni. Tässä on, en muista mitä toi NP tarkoittaa tuossa rinnassa, mutta nämä on kanikaverukset. Puput oli jees. Pupu on minun voimaeläin. Pupu on sellainen oli jees, niin kuin minäkin. Sukkaörkit oli ehkä ensimmäisiä, mitä aloin tekemään. Eli siis otetaan sukka. Käytetään se tosta, pannaan tähän piipurassia, tuonne silmät nenä, keskiosa, pyrstö. Tässä on sitten vähän tämmönen kehittyneempi lelu. Tää on ihan virkattu. Se on aika pelottava. Se on sellainen kajukaisörkkiläinen. Virkkasin itselleni taas Arielin. Virkkasin myös tritonin ja sen pärskykalan. Täällä nyt puuttuu ne rintsikat, mutta ei sillä ole rintojakaan. Kirjanmerkki. Tässä on vähän vanhemmalla jäällä piirretty. Tää on 96 piirretty tällainen. Tässä on
talvihevonen, kesähevonen, keväthevonen ja syksyhevonen. No perhe. Lisää lapsuuden juttuja, joo. Siis näitä piirustuksia, näitähän on. Nää on oikeastaan ihan hyviä. On tämmöstä vähän psykedeellisempää, sitten tällainen hieno säästölipaas. Tänne tippuu markka. Ja tuolla on seteli, jossa on ilmeisesti joku presidentti. Se on 10 seteli. Rahapino. Isä teki minulle tämmösiä nimikylttäisiä nuke Pluttona. Anatulp. Anatulp. Mulla oli semmonen kuin Suvi Tuuli ja sitten Puurikki Hiironen kyltti. Se oli minun etsivä nimeni. Kiitos. Merimaisema. Vakuutusturvaselvitys. Sain paljon rahaa, kun isä kuoli. On tämmönen taisteluhevonen. On tällainen merijärviä. Sitten vähän huumoria. Sitten osallistuin tällaiseen Sylityl-aiheeseen kilpailuun koulun kautta. Niin, kunniakirja. Sinituuli. Sain siis tällaisen vuonna 1994 ja kasan purkkaa. Tässä on jotakin ihan niinku... Tää on 96. Siinä on tämmönen kissa. Sitten se kattoo itse peilistä ja sanoo: mitä siellä lasin takana tiet? Sano nyt jotta tommonen läskipiä. Miten se sinne pääsit? Jälleen heppa. Mä näytän Jorvin. Tosi kiva löytää noita vanhoja piirustuksia. Äiti kertoi mulle lapsena Onnellista ja Annellista, joka oli sen lempikirja lapsena, mutta ei se ikinä sitä mulle lukenut, joten minäpä sitten tein itselleni oman Onneli ja Anneli-kirjan. Siinä on Onneli ja Anneli tapaavat noidan, joka on varastanut prinsessan ja bla bla bla, siellä on puhuvia sieniä ja jotakin tosi, en tahdo tänne yhyy. Siinä on kattolampullakin on iloinen ilma. Niin varmaan jotakin 6-7 vuotta. Sitten. Nytkö alkaa mielenkiinto herpaantua? Näytän kohta tissit. Täällä on jotakin aineita, kouluaineita. Historian vihko kiinnostaa. Olen tehnyt minun nuppurotasta tällaisen. Siinä lukee, että nimi nuppu, omistaja Suvi Tuuli, blö blö blö, kunta, eläinkunta, alakunta, monisoluiset eläimet, pääjakso, selkärankaiset, selkäjänteiset, naaras, kohtalaisen rasvaton, lyhyt ja sileä. On siis karva. Tykkäsin piirtää myös mödönneitä ja tää on tällainen oikein hottis. Kutosluokkalainen Suvi. Tehän sen sais sen samaan. Voi hyvänen aika. Pajunkiset, paaperoset, silkkiturkit, piiperoset, jänät leikkii kuusen alla, hoito kirkkuu taivaalla. Pöydässä on aivan päin, kun kevät loistii kauniiksi sään. Tehnyt Suvi 9 VT. Hyvää pääsiäistä mummolle ja ukille, tee Suvi ja Aki. Mietin vaan, että miksi ne jos, onko ne saa tarrakirja. Kukapa ei jos keräillyt tarroja joskus. Cool. Siinä lukee sankari tarrani. Siinä on mun sankari. Okei, nyt on 16 herranjumala. Muumikirjapaperia. Ensimmäinen akuankka, mikä meille on ikinä tullut. Tiedätte, mistä on lähtenyt innostus. Merenneito on. Täällä on hääkortteja. On tommonen kuva, missä on Teini Suvi. On kyllä vähän. Joo, no. On täällä vielä paljon muutakin, voin tästä kirjoittaa niistä ja ottaa kuvia. Niin siitä piti kertoa. Kävin tässä ystäväni Anun kanssa kahvilla ja kirpparikierroksella ja Jaasun keskusta on tullut semmonen, en tiedä tuleeko se pysyvästi, niin semmonen joku euron kirppiskauppa, missä kaikki maksaa euron. Telkkareista aina sellaisiin asioihin asti, joista ei kukaan maksas edes 5 senttiä. Niin
Minä sitten tuhlasin sinne euron. Tälle pitäisi nyt keksiä nimi. Semmonen kiva nimi. Se tukkakin on aika hieno. Niin ajattelen ruveta tekemään tälle vaatteita. Ja ottaa siitä sellaisia ihania muotikuvia. Tiedättekö? Niin tälle pitäisi keksiä nimi. Näytän vielä tästä nopeasti. Ihan nopeasti. Isän nauhoittama kasetti siitä, kun siinä olisinko 85 pikkujoulut, eli on 1,5-vuotias. Minä en siinä pääse muuten ääneen kuin huutamalla, mutta tää on tosi hauska. Tää on nyt rikki, Jussi lupas korjata sen, se on katkenut tuolla sisältä. Ja sitten ajattelin digitoida tämän ja ehkä jakaa kaikille. Maailmalle, koska isä on niin hassu ja sitten veli on niin hassu. Sitten näytän vielä tässä. Eli pakko ottaa. Nyt loppuu aika. Pakko mennä alle 20 minuutin pitoset. I found